Tervetuloa rekisteröitymään somekurssin verkkotyötilaan Ningiin. Osoite http://somekurssi.ning.com. Ja ensimmäistä kertaa tunnuksia luotaessa klikataan tuolta oikeasta ylälaidasta rekisteröidy. Sen jälkeen joka kerran kun kirjaudu sisään linkistä. Ja nyt mennään rekisteröitymään. Ja mielellään sitten joku web-sähköposti, ei oppilaitoksen sähköpostilla tänne. Näistä asioista puhutaan sitten tarkemmin, kun käsitellään tietoturva-asioita ja tekijänoikeus ynnä muita asioita nettitaitojen kohdalla. Tämä verkkopalvelu kysyy syntymäaikaa, se ei tule näkyviin minnekään tuonne verkkotiloihin, mutta sitä kysytään sen vuoksi, että tämä palvelu on tarkoitettu yli 13-vuotiaille. Ja sitten tässä on tämmöinen CAPTCHA-sanavarmenne, jolla sitten varmennetaan, ettei tätä tunnusta ole luomassa joku robottiohjelma. Ja sitten, jos tuo on hyvin vaikealukuinen, niin tuosta saa uuden tuonne tehtyä. No niin. Ja sitten tämä täytyy käydä varmentamassa omassa sähköpostissa, että on varmasti itse tehty tuo tunnus. Ja siellä on nyt sähköpostiin tullut mulle sitten vahvistuspyyntö, että vahvista. Tänne sivustoon luotu tämä tunnus ja napautan tuota linkkiä. Ja nyt sitten voin käydä tänne laittamassa sen nimen, jota haluan käyttää täällä. Se voi olla lempinimi. Ei välttämättä tarvi olla niin etunimi, sukunimi, ihan mitä itse haluaa. Ja sitten mä voin vaihtaa tänne sellaisen kuvan, jota haluan täällä käyttää. Ja sitten liitytään mukaan. Ja nyt tällä kurssilla vielä sitten odotellaan, että ylläpitäjä käy hyväksymässä tuon jäsenyyden. Sen jälkeen sitten siitä tulee tieto tuonne sähköpostiin ja sitten pääsee mukaan kurssille.